Katsotaan tämä tilanne ensin. No, Mikkola sieltä nyt ottaa torjunnan valkoisessa peliasussaan. Mutta ei torju tätä. Ei torju tätä sieltä. Tarkka laukaus alakulmaan. On kyllä hieno maali. Toki siinä MX-puolustus sekoilee avauspelaamisen kanssa, mutta onpas hieno. Näyttää keltaista korttia Eprintseville. Sitten päästään laukomaan. Pirttiokin vastaan Varis. Laukoo voimalla. Ihan hyvin siinä on maalivahti mukana, mutta voimalla. No sieltä tulee maali. Elina Pirttioki tekee päivän toisen osumansa siellä samassa. No niin, sieltä se johto-osuma tulee. Mad Max siirtyy ottelussa johtoon.